No, eiköhän kaikki pitäisi olla kasassa. Niin pitäisi. Että osaa olla vaikeeta tää Anteniosto. No niin pojat. Huomenna meikäläinen lähtee sitten luontoon retkelle unohtumattoman rakkautensa kanssa, mutta ennen lähtöä pojat pitäisi nyt tutkia, että onko kaikki tavarat koossa. Aloitetaan alasta. Onko airot? On tässä. Missä? No niin. Siinä meni retkeilyhousut. Kato nyt. No voi itku. Mä sanoin, että siinä sohvassa on piikki. Mä kun remin sen pois. Kato nyt näitä housuja. No niin. Kato nyt mitä sä teit. Siinä meni kallis sohva ja tämmösen piikin takia. Noniin. Ja siinä meni piikin takia peili. Se tietää onnettomuutta. Se on pelkkää taikauskoa. Ai! Mikä hemmetin piikki? No tää törppösen siihen just heitti. Anteeksi vaan. Ja nyt ei enää leikitä, vaan tarkistetaan varusteet. No niin, ja nyt vauhtia pojat. Siis, airot siis oli. Oi. Lieneekö syytä kysästä mihin istahit? Noniin. Siinä meni retkeilyhousut. No mitä te hosutte sen piikin kanssa? Olkaa tarkkana. No, tämä airo siis oli. No siinä meillä on kans tuna. No niin, nyt te törpöt tuohon sitten kaikki meidän eväät. Pidä sinä lampusärkiä vaan kuule turpas kiinni. No kyllä mä tän korjaan. Ota töpseli pois seinästä niin etten saa sähköiskua. Noniin.